kurvin suuliksessa sekoboltsit, kännärit, unohdetut ja syrjäytetyt venttaavat romuina sporaa. Toivo on mennyt, sporas kujaa. Ruudussa kyynisyyttä sprägäävät valtaäijät ja ämmät loikoilevat omissa upeissa rantsulukaaleissaan. Fyrkkaa on kertynyt, demaris kulaa. Eliitti relaa nuppia, kippaa laatukuppia. Kurvin sekakäyttäjä vetää kaikkea, mikä sateenkaaren edes hetkeksi ahdistuneeseen boltsiin sytyttää. Pörssifirmojen dirikoiden liksat ovat nousseet tänäkin vuonna ja tienaa yli millin vuodessa. Ylöspäin ei löydy koskaan rajaa. Keppana tölkistä viimeinen kaato, skurupysäkille lysähtää ihmisraato. Mikä tekee joistain niin vitu hyviä ja joistain katujen rumudaijuja? Mollikka helottaa sinisellä taivaalla. Satavuotias tasavalta ei tsennaa enää, mitä sen sisällä ja ympärillä tapahtuu. On paskan haileaa, mihin elämä strittaa. Miksi ihmisten annetaan skiglata stadissa, näin saatana syvälle ihmiskunnan skeitaan? Onko syntyminen jälleen vain oma vika?